Joopa joo! 29. päivä kesäkuuta ja torstaipäivä. 29 astetta on lämmintä. Aamulla joskus ennen 8 mitä myö männään. Ja ihan mukava keli on. Kriisit pelloilla, ei mitään. Ei mitään huolta huomisesta. Aina huomisesta ei tiedä, mutta tänään on ainakin mukava keli. Ollaan täkki vehkeillä matkalla tuonne kriisipelloille. Pitäis viritellä tuo vesipumppu tuosta ja pumpata vähän vettä peltoon. Joo, nyt mennäänkin jo komeasti pitkin pellon reunaa. Ei oo enää yhtään upottava tämä reuna. Toivotaan, että se ei nyt tälle päivään enää rupea sataamaan vettä. Kriisi näyttää oikein hyvältä, ei mitään hätää. Vettäkin, sajen vettäkin on pikkusen kertynyt. Me päästään pumppailuhommiin. Täytyy pumpata vähän tuolta kauempaa, kun se on se oja, alkuperäinen oja, mikä siellä on, niin se on vähän sortunut. Olisi pitänyt olla se kaivinkoneuko seurana niin sanotusti täällä silloin, mutta en kerennä, olin muista tehtävissä. Niin se kaivoi sen vähän liian jyrkkä reunaseksi, se sortui se reuna. Reuna siitä ja tuossa eilen mietin, että ruppeisiko lapio hommiin, että kaivas sitä sen verran, että tuota siitä pystyis pumppuamaan, mutta en taida viihtiä, taida ottaa vähän vettä tuolta kauempaa ja tuota niin vettä pitää vähän pitemmällä letkulla, niin pääsee vähemmällä. Täällä kuitenkin näitä kaivinkoneita pyörii, niin tuota täytyy sitten kaivattaa paremmin, kun kaivinkone on seuvulla. Ei ihan tuon homman takia ei viiti kaivinkonetta soittoa. Tullaan turhan kalliita tuntia, jos sekä pari kauhallista vaan tuolta kuopasemmasta. Täytyy kahtoa tuossa naapureiden kanssa yhteistyössä. Työssä, että milloin on tuota kaivinkonneita paikalla. Tai milloin soitellaan kaivinkonneita paikalle. Joo, tämmönen systeemi meillä lähti täällä käyntiin nyt. Pitäis saada tämän päivän aikana vesille tämä homma. Saattaa onnistua ihan hyvin valossa aikaan, kun nyt on sataana. Jos olisi tuota niin ihan kuiva tuo pelto ja tälleen niin kuin tänäänkin aloitettiin 8 aikaa aamulla, niin ei kerkiäis valossa aikaa tätä vesitellä, mutta mä veikkaan, että tänään onnistuu ihan hyvin. Vesivirtailu on hyvin ja tuosta paikkaa nyt ei pystynä tosiaan pumppaamaan tästä enää tästä. Kaivinkonekuski kaivoi tän vähän tyhmästi, niin se sortu. Mutta täytyy katella, kun täällä on koneita, niin kaivattaa paremmin se sitten. Toivottavasti se ei sorru niin paljon, että tää puukin tästä kaatuu. Meinaan se olisi ihan mukava tuossa varjona. Tuon puun juurelle ei oikein aamulla pääse, kun se varjo on tuolla pusiikossa.
Voisi siitäkin tietenkin noita pusikoita kaataa ja tehdä sinnekin sitten taukopaikan, jos... Jos tuota niin tuo puu tuosta sattuu häipymään. Toivottavasti ei, se olisi ihan mukava siinä. Putkikin alkaa olla siinä vaiheessa, että pikkuhiljaa vaihtokunnossa, se rupeaa vuotamaan sieltä täältä. Panin noita letkun pätkiä tuohon, että ei ihan sorru tuo reuna, kun se tuohon valuttaa suoraan. Pit laittaa tuo lyhyisempi hihna. Meinasin tuolla 3-metrisellä, mutta ei onnistunut, se on liian pitkä. Nyt on 2-metrinen hihna. Sitten olisi vielä metrinen ja 75 senttinen taitaa olla se lyhyisin, mikä tuohon käy, ennen kuin rupeaa olemaan liian lähekkäin nuo systeemit. Pannaan, niin se vaan kasvaa ja vahvistuu. Kasvaa ja vahvistuu, se kasvattaa jo toista lehteä sieltä. Vaikka arveltiin jo silloin, että mokoma ei sitä enää mihkään lähe, mutta niin se vaan lähti. Niin se vaan lähti kasvulle. Linnutkin on osanna tulla paikalle, ei ole vielä paljon, mutta kyllä niitä siihen vielä tulloo. Jos vanhat merkit pitää paikkansa. Täytyy kerätä tuo hihna tuosta ja soittaa vaimolle, että passaa tulla hakemaan. Täytyy ottaa mopo alle, niin pääsee liikkumaan. Hieno keli, kostea ilmaa. Kostea ilma, kun on sajellut viime päivinä niin paljon. Onko se lie... Se on vissiin tuota niin viitenä päivänä peräkkäin satanut, mikä on kyllä tosi harvinaista. Yleisössä sen päivä yhtenä päivänä sattaa, vaikka sanotaan, että kahtena päivänä viikossa, niin se on ihan normaalin rajoilla. Joo, voi tulla hakemaan. Joo, mä ujaan luokansa mien kanssa tämä. Okei. Okei. Joopa joo, moi moi. Joo. Ollaan matkalla kahtomaan täkkiä ja tää on vähän tämmöstä eestakaisin suhpoomista tää matkanteko, veen pumppaus, kun sitä ei kuitenkaan koko päivää viiti tuolla pellolla ajalla istua, mutta sitten kuitenkin sitä on vähän vahittavakin. Hyvin tulloo kilometriä. Tää tie oli ennen kuin tuotani lentokenttä, tää oli niin hyvässä kunnossa, mutta multoa ajoivat kerran, niin tää oli entistä. On sinne jonkunnäköisiä maanmittareita taas pyörinyt tälläkin tiellä, kun siinä on tuossa tiessä tuommoinen, tai useampiakin tuommoisia spreimaalilla tehtyjä punaisia ympyröitä, missä on täplä keskellä, niin jospa. Verkkomiesten vehkeitä. Silloin venekyyvissä tuossa salengissa. Ei tarvii tuo isompi vene olla. Se on 1,5 metriä pitkä. Pystyy verkot laskemaan silläkin. Monet käyttää sitä traktorin rengassysteemiä. Se on vielä köykäisempi kuljetella. Meikäläinen kun menisi tuommoiseen venneeseen, niin sehän olisi upoksissa sillä kertaa.
sekä vene että ukko. Tän ukko varmaan on semmonen, että se saattaisi pysyä pinnalla. Pinnalla mahan varassa. Katsotaanpas miltä tuo riisipelto tuolla näyttää. On jo ihan erinäköinen kuin aamulla. Ei siellä vielä ole tuolla keskialueella, ei ole vettä tuolla missä noita lintuja on, niin siellä ei ole tarpeeksi. Tämä olisi jo ihan ok tää pää, mutta se ei ole ihan siloinen tuo. Ei ole ihan siloinen tuo tuota niin pinta, ei ole ihan vaakassa. Sitä ei ikänä oikein semmoiseksi saa. Siellä se täkki päkättää tuolla toisessa päässä peltoa. Lähettävä kahtoon mitä sille kuuluu. Varmaan kohta tuotava siihen löpöä. Tämäkin on jo hyvä paana puotella. Tasoottuna sen verran nuo savikokkareet, kun on satana vettä. Kyllä siitä tasoittuu vielä enemmänkin. Pikku hiljaa, kun vehkeellä ajellaan ja tassutellaan tässä. Niin meillä on kohta hyvät paanat täällä. Pannaanpas mopo siihen varjoon. Mulla on keppi tuossa valmiina tuon jalkatapin alle. Niin ei pääse uppoamaan tuonne maahan. Täällä ei ole mitään hätää. Se on nyt reilu 4 tuntia siinä päkätellyt. Tuossa voi olla niin korkea kukkula tuo, että tuo ei mene kokonaan edes veen alle tuo. Siihen on näköjään pullistuna tuommoinen. Ei siinä aikaisemmin tuommoista ollut. Se vähän ellää tuo pellon pinta. On siellä vielä löpöä, mutta on siihen jossakin vaiheessa tuotava. Joopa joo. Ei nyt oikein vakuuttavalta näytä minun putken asemointi. Tein siihen vähän lisää tukia ja laitoin noita työkaluja tuohon väliin. Tää uhkaa sortua tää reuna tästä, kun vanha putki, niin se vuotaa vettä. Ja vähän vuotaa tietenkin aina tuo putken ja letkun liitotkin, mutta tuosta vuotaa tefaa ja siinä on yksi reikäkin tuossa putkessa tuolla persiessä. Vähän laitoin noita muovia ja letkunpätkiä tuonne alle, että menis tuo vesivuoto vähän edes oikeaan suuntaan. Saa nähdä miten tuossa käy. Sitä ei kyllä tuosta enää seuraavaa kertaa pumpata tuosta kohdalta. Itikka yrittää, päivä itikka tulla silmille. Niitäkin joskus näkyy, se on päivän ensimmäinen. Se uhkaa rojahtaa tuosta tuommoinen kieleke, mutta on se nyt aika vahvalla pohjalla kuitenkin. Siinä on tuo lapio ja kuokka ja muita työkaluja sitä tukemassa. Pitäis se siinä pysyä tämän päivän. Ja jos ei pysy, niin sit se siitä puttoo. Eihän siinä keksitään jotain muuta. Sen pitäisi kuitenkin vielä
Vielä siinä muutama tunti pysyä. 4-5 tuntia ainakin. Täytyy lähteä hakemaan sitä löpöä tuolle koneelle vähän sinne. Saa juotavata, riittää tuo tankki iltaan asti sitten. Joskus on käynnä sillä lailla, että ollut vähän hilikun kilikun, niin tuota siellä on lähellä kotiin ja siinä kun on se semmonen ylämäki, missä tullaa se tulvavalli siinä, missä on se ylämäki, niin siihen loppuu löpöjä. Ei muuta kuin perruuttamalla vapaalla siitä tien yli toiselle puolelle ja hakemaan löpöä. Tai eihän täällä varsinaista löpöä ole, diisseliähän se on, mutta jostain syystä tullaan löpöistä aina puhuttua. Joopa joo! Täällä alkaa näyttää pelto varsin hyvältä. Naapurillakin siellä joku vehe päkättelöö tuolla kaukaisuudessa. Kaivinkone lähtee kotiin vissiin tuolta. Mistä ne on kaivana tuota multoa monta viikkoa. En tiedä minkälainen projekti siellä on, en ole käynyt kahtomassa, mutta täytyy olla jo suhteellisen syviäkin monttuja siellä. Vähän näytti tuo taivas siltä, että niinku tuolta olisi tulossa vessatteita, mutta ei ne tänne ole tulossa, kun ne on mänössä. Ja tuolla männöö lisää, missä on noita korkeita pilviä, niin ukkosalueita. Se jäi tuo kaivinkone nyt parkkiin tuonne meidän pellon kulmalle. Tiedä mitä se oikein siellä sitten touhuaa. Hajousko se vai mitä? Sen näköinen se kuitenkin oli, että se oli ihan kotia päin lähössä. Hirveä mourakka kävi, kun se tuli tuolla pienellä vaihteella tuolta huonolta tieltä. Kuulosti siltä kyllä, että hajoaa niinku siihen paikkaan, mutta pääsee ainakin nyt tuohon asti. Lähdetäänpäs kahtomaan, mitä meidän täkkäkille kuuluu. Laitoin jo moponkin tänne tien sivuun, kun se on tuo kaivinkone tuolta tulossa lavetteineen, mutta ei se sitten tullutkaan. Se jäi tuonne. Joopa joo, ja sitten pikkuhiljaa tulille noita risujakin tuolta pellon reunoilta. Ei pääse rotat rakentelemaan pesiä. Silloin juhannuksena oli tarkoitus noita poltella, mutta ei siitä nyt sitten tullut mitään. Ei nää ihan kunnolla pala. Kunnolla pala, ne on niin harvoja kekoja. No tuo nyt palaa kyllä aika hyvin, mutta Mutta. Poltellaan sitten useampaan kertaan niitä, kun sinne jää. Mitä sinne jääpi. Tuo keko palaa kyllä hyvin. Voisi sanoa ihan juhannuskokous, kun on järven rannalla vielä. Eikä tuu paljon edes savuakaan. Hyvin se on pitänä tuo minun systeemi tuolla, vaikka meinaa sortua, niin putki on pysynyt vielä paikalla. Melekoneen viritys. Ja hyvin se pello. Näinköhän tuolle viäis vielä tämä tuohon viereiseenkin risukassaan, että ei tarvis erikseen sytyttää. Saattaa se levitä kyllä, sillä sen verran tiukkaa risua on tuolla välissä. Ei varmaan tarvii erikseen houkutella. Nyt on hyvä tuuli, kun se käy poispäin tuolta riisipellolta, jos
leimahtaa oikein kunnolla ja nuo liekit nuoloo tuota riisiä, niin se tappaa riisi monen metrin päästä, kun ne käpristyy vaan sitten tuota ihan kuivaksi kekaaleiksi. Mitenköhän tuossa käy? Kyllä se sinne leviää tuohon viereiseen risukassa. Tuo sammu jo, siinä ei ollut tarpeeksi elämätä, mutta eihän tuohon enää rotatkaan tie pesiä. Vähän käy siinä mielessä väärästä suunnasta tuo tuuli, että se ei olisi pitänyt sytyttää tuolta toisesta laajasta, mutta kun se pyörittää tuota tuulta, niin kyllä se siitä katsella. Tuollakin tulloo kaukaisuudessa vähän sen näköisiä pilviä, että voisi olla mahdollista, että siellä on vaikka ukkonen tulossa. Ei pitäisi kyllä olla, ei ainakaan näköisellä ollut semmoista. Uskalsin tuonkin sytytellä tuosta tuonkin risukasan, mikä on lähellä tuota minun varjopuuta. Jos tuuli kun käy nyt niin hyvästä suunnasta, niin jos se palaa sillä lailla, että ei lähtisi lehet tuosta puusta. Ne on hyvin herkkiä sille, että jos tuo liekki nuolo on oikein, niin kohta se on ihan täysin lehetön. Lehetön, tämä on minun mopotalli täällä. Tämä puu ja monesti tullaan istuskeltuakin tässä. Ei se taina pallaa tuo toinen risukasa. Kylläpähän pallaa sitten loput kuivempaa aikaa. Nyt on aika märkää, kun on satana niin paljon. Tuommoisen pyörteen tekköön jo tuohon tuo vespumppu. Ves on niin allalla. Joopa joo, nyt ollaan tuota siinä vaiheessa kyllä, että tuota lähdetään kahtelemaan, että josko se vaimo antaisi kyytiä ukolle pellolle taas. Tuossa tuli kommenttia noista vesisatteista, että mitenkä paljon ne auttaa. Auttaa tässä tuota niin vesihommassa, niin sitä kun on viikonpäivät suurin piirtein ensimmäiset vesisatteet on tullut, niin kun näette tuosta noin jos kahtoo, en tiedä mitenkä hyvin tää kamera tuon näyttää, mutta jos kahtoo tuohon veen alle, niin ei ne halakeammat ole sieltä vielä. Halakeammat vielä ole sieltä turvona umpeen. Tällä tämmöisellä savella on semmoinen ominaisuus, että se immee hitaasti vettä, mutta sitten se myöskin luovuttaa se yhtä hitaasti. Sen takia, että tämä on oikein mahdottoman hyvää viljelysmaata. Maata, kun tuota niin joku joskus sanoo, että se on kovaa ja halakeilevaa savea, mutta kun se saa vettä, niin sehän on semmoista, että sinne kyllä uppoaa jalaka. Jalaka, että ei se niinku kovaa ole, kun se saa vettä. Niin kuin tämäkin savi, niin tässä kahtoo, niin tää pinta on tälleen halakeillut, mutta siitä kun käännetään pikkusen tuota noin niin sentin verran, niin siellä on ihan kostea multa alla. Ja pehmonen. Sormi uppoaa sisään. Se on semmoista viljelysmaata tämä. Meillä alkaa olla. Mä jo tuota täktäkin marssivauhtia vähän hiljensi. Tuolla syvemmässä päässä ja tuolla syvemmässä päässä. Niin ettei riisin laitvat mene veen alle. Jos ne menee veen alle, niin sitten ne nuupahtaa. Jäävät siihen, niin tuota
Meillä on oikeastaan semmonen hetki, että nyt lähdetään tartataan Honda Wave ja lähdetään tuota kerjeämään kyytiä. Hienon näköisiä pilviä on kyllä tuolla taivaanrannassa. Kyllä sieltä vieläkin tullaan ihan vettä. Vettä, vaikka se tulee hissukseen ruputtelua. Mokoma värkki täällä. Ei paljon muuta kuin tyhjä käynnillä. Ja täällähän me vielä ollaan riisipellon laajalla. Kahtelin vähän näitä reunoja, että mitenkä on vuotoja, ja tulin kahtomaan tämän meidän varavesivarasto, ettei täältäkään vuoja vesi pois. Ei vuoja, ihan hyvää. Tuosta saa tuolle pienelle tilikulle, niin pumppoo tuon kaiken veen pois tuosta lammesta, niin siitä tulloo vielä yksi kerta, jos iskee hätätilanne silloin loppuajoista, että ei vettä ole. Nyt voi enää tästä saada kulkea tuonne suuntaan. Itse asiassa tuo lammen reuna tuossa on meidän maitten raja, ja tämä on sitten hiekkakaivoksen tuon hiekkavirman maita tämä tie, ja tuolla mennään naapurin tie tuolla, mistä ei saatu enää ajoa, niin annan kasvaa sen tuota piikkipuskaa täyteen tämän tien, se tulloo kyllä. Siitä tulloo läpi tunkematon viidakko, kun ei kerran tarvita tuota tietä, mutta tähän näin. Tähän kohtaalle, niin tuota, siihen kasvaa tätä Jamaikan serryä. Pitäis kyllä vähän kitkeä tätä, siihen on kasvanut tätä tämmöstä köönöstä. Köönöstä tänne näin. Se tappaa kyllä sen. Se tappaa kyllä sen sitten, jos tuota niin tämä pääsee niinku herraks täällä. Sieltähän tullut, onko siellä ampujaisia vai mitä ne on? Onko ne ampujaisia? Ei, kun ne on jotakin. Ne on jotakin muita elukoita. Täytyy vettää tuota köynöstä tuosta vähän pois, niin tähän tullut hieno paikka vielä tähän rannalle. Nyt ei ole paljon vettä, mutta normaalisti on paljon enemmän. No, jos ampujaisia on täällä, niin sitten meikäläisen käy heikosti. Joutuu ottaa adrenaliinipiikkiä. Minä olen nimittäin aika hemmetisti allerginen noille ampiaisille, taikka yleensäkin näille mitä ne on nuo tuommoiset elukat, mitkä pistävät. En nyt itikoille tai semmosille, mutta puhutaan ampiaisista ja mehiläisistä, niin se on meikäläisellä 5 minuuttia, kun semmonen purro, niin tuota joutuu lähteen piikille. Tai minulla on semmonen piikki mukana, semmonen, onko se nyt sitten adrenaliinikynää vai mikä se on. Mikä se on, niin tuota semmosella joutuu tykittämään, ja ne on aika hemmetin kalliita sitten kunnolliset semmoset mitä täältä löytyy, niin onhan nämä nyt, meinaa vallottaa tämän kokonaan. Ei anneta vallottaa, niin tehdään tänne oikein kunnon semmonen niinku varjo tänne. Nuorisokin saa tulla tänne viettämään aikaa sitten myöhemmin. Näitä on täällä vähän joka puolella. Näitäkin voi syyä, mitä näihin köynnöksiin tulloo näitä tämmösiä. Sitten kun ne kasvaa isommaksi, niin sitten tulloo semmonen niinku vähän niinku mini vesimelooni tai joku vastaava. Jos sen antaa tuon köynnöksen vain kasvaa tuohon puun päälle, niin siitä ei tule enää mitään. Se tappaa koko nämä puskat.
Että minä haluan, että tähän kasvaa tätä Jamaikan serryä oikein kunnolla. Siellä on vielä yksi. Taitaa olla useampikin. Ne onhan siellä. Ne yrittää peittää koko tuon puskan. Puskan ja sitä myöten, niin siinä ei kasva enää mitään muuta kuin tätä köynnöstä. Minäpäs näytän teille tuossa. No niin. Nyt se alkaa olla sen näköinen, että ruppaa kasvamaan. Minäpäs näytän teille tuossa, että minkälaisia minivesimelonia tuohon kasvaa tuohon köynökseen, niin ne on tämmösiä. Tai tämä nyt ei ole sammoa köynöstä kuin tuo, mutta sitäkin siinä oli joukossa. Tämmösiä siihen kasvaa. Näitä kun kerää, näistä voi tehdä ruokko. Tuommosia. Mutta ei ole minun mielestä sen makuusia kyllä, että kehtoos niitä oikeastaan laittaa ruuvaksi. Niin, no se mitä tultiin kahtomaan, että pysyykö täällä nyt vesi, niin pysyy hyvin. Tuolla on vesi noin korkealla ja täällä ei oikeastaan ole vettä. Tässä päivällä virtas vesi ulos ihan lujoo vauhtia. Noita en vielä kerännä noita heinäkosoja polttamaan tuosta. Täytyy katella sitten joskus myöhemmin. On siellä vielä lintuja tuolla pellolla. Noissa korkeammilla kohin ne näkyy olevan, missä on aina kukkula, niin siellä ne istuskelloo. Seuraavalla kerralla sitten kun tuo saapi tuo riisi vähän korkeutta, niin pumpataan vähän enemmän. Sanotaan, että 5 senttiä, 10 senttiä enemmän, niin sit se on ok. Nyt ei vielä voi oikein paljon, kun se tuolla sitten tuossa syvemmissä kohdissa ruppaa hukkumaan tuo riisi. Annetaan kasvua ensin muutaman päivän ja kokeillaan uudestaan. Tuosta ei kyllä pysty pumppoamaan, tuosta tuo sortuu tuo seinä niin pahasti, että siitä puttaa kohta traktorit ja kaikki. Tuossa suunnittelin justiinsa, että seuraava pumppuoperaatio tehdään tästä. Taikka jostakin tästä täältä näin. Täällä on vähän heinää jo kasvaa, niin se pitää tuo saveen kasassa. Mutta minun letku, niin se jää vähän lyhkäiseksi. Lyhkäiseksi tuossa mitootin sitä, niin ois metri par lisää, niin ois hyvää. Mutta ei oo kuin liian pitkiä ja liian lyhkäisiä. Jatkoakin niitä vois. Vettää tuonne par metriä tuonne noin niin tulevalle, menevälle kun sisään, niin jatkaa voi, jos ei ole hirveitä korkeuseroja, niin se pysyy kyllä siinä. Mutta meinasin, että kyllä sen tuosta pystyy pumppoamaan, kun laittaa tuon reissun ja vähän kulumia alle jotakin kohoketta. Niin taikka sitten pikkusen kaivaa lapiolla tuosta, että on vielä virtaustilloa. Mutta jos tuohon jättää sen, niin sehän virtaa ympäri pihoja, eikä ollenkaan sinne, missä on tarkoitus. Mutta eipähän siinä. Minä ruppaan keräämään näitä vehkeitä ja pallaillaan asiaa myöhemmin. Siinä alkaas olla vehkeet vähän niinku kasalla, että muuta kun lähdetään kotiin päin. Täytyy laittaa valmiiksi valo päälle. Valokatkaisija löytyy tuolta.
Pannaan pitkät päälle. Tuolla meinaan tuolla niinku tuolla ohjaaman puolella, niin siellä ei oo valokatkaisijaa. Siinä on vaan magneetto, että kun se nyt tulee hiljakseen hyrkyttää, niin se on tuommoinen valo niinku keltainen, että ei sillä mitään näe, mutta pikkusen kun pannaan kierroksia, niin se alkaa sieltä kierrokset nousemaan, kun eihän tuo diesel noin muuten, niin ei se tarvi virtoa mihinkään. Kammella pannaan käyntiin ja sillä lailla. Siellä on muuten kalojakin aika lailla tuolla. Tuo ei ole tuulenvirettä, mikä tuolla on, ne on kaloja, pikkukaloja. Ja on isompiakin kuin kahtelo, kun saisi vaan kiinni. Mutta ennen niitä oikein hyviä kaloja ole. Ne on hyvin savisen makuusia. Vaikka tässä on aika kirkas vesi, voisi olla ihan hyvän makuusiakin nämä kalat. Tää on seisovoa vettä, niin tää kirkastuu hyvin äkkiä. Nyt on satana vettä, niin se on vähän tuommoista ruskeata. Eli kun täältä peltojen puolelta on valunut siihen vettä, niin kuin jokivesikin se on ruskeata, kun se virtaa. Mutta seisoo vesi kirkastuu kyllä hyvin äkkiä sitten, kun tuo humus ja maa-aines ja muu laskeentuu pohjaan. Niin. Ehkä yritetään kerätä tähän vielä lisää vettä, jos saadaan lupaavaa, että saadaan juoksuttaa. Tuolta tullaan ojaa tänne, niin riittää sitten loppuun asti, mutta se voi olla semmonen homma, että ei välttämättä tule sitä luppua, mutta katsotaan. Meidän pitäis vaan tämän hörskötin tästä vie kotiin. Minäpäs näytän, miten se valo kirkastuu, kun pikkusen laittaa kierroksia, niin kyllä sieltä tullaan ihan oikea valo. Mitä näkyy? Ja nyt lähdetään kotiin jo. Vallaillaan kohta asiaa. Joo, niin me vaan päästiin onnellisesti kotiin asti. Ja ei tässä ole paljon kerennä nauhoittamaan, kun pitää tehdä. Pitää nää syyvä tässä ja kaiken näköistä semmoista, mutta tässä nyt ei oikeastaan ole tälle iltoa enää mitään muuta. LED-valot pallaa hienosti tuolla katossa. Katossa, kun eilen ne sinne asenneltiin. Ja tuota niin Arttu taitaa olla menossa siellä Kaulakin suunnilla ja tuota niin meikäläisen puolesta tässä ei oikeastaan ole mitään ihmeempiä muuta kuin, että se on minun puolesta moroja. Päästetään Arttu ääneen ja kuunnellaan, minkälaiset tunnelmat Artulla on. Artulla meidän Taimaan kirjeenvaihtajalla siellä Kaulakin suunnalla. Arttu on taas päästänyt tuulen nopealla Toyotalla sinne ja eipä siinä, pitemmittä puheitta. Kuunnellaan, mitä Artulla asioo tuohon suuntaan. No terveisiä sinne Varangin kanavaa seuraajille. Arttu on täällä, nyt on täällä Kaulakissa ja eilen jäi yöksi tuohon Tungvaa Lain Beachille tuohon Siemilahen puolelle ja tänä aamuna sitten lähdin ajelemaan tänne niin kuin Andomaarien meren puolelle ja tulin tosiaan tähän Kaulakkiin ja täällä on kyllä hienon näköiset hiekkarannat, mutta toisaalta taas sitten että kyllä täällä näkyy vielä paljon niitä 2004 vuoden tsunamin jäljiltä tuommoisia rauniomökkejä ja kaikkia tämmöistä, että vähän sitä ikävämmänkin näköistä maisemaa täällä oli. Että tuossa välillä kävin tuommoisella kuin Ramongin majakalla tuolla Raapurijoen suulla
että siellä oli, se oli laitettu tämän covidin aikana kiinni ja ne ei päässyt sinne ylös. Ja sitten siinä oli tuota, tosiaan tuommoinen tulliasema ja noita rajamiehiä siinä, niin en vihtinyt ruveta siinä pihalla sitten kuvailemaan, kun sitten tosiaan pääsi tuonne Myanmarin näkyy siinä vastarannalla. Ja semmosia reissuja täällä, että tästä olisi vielä tuommoinen 100 kilometriä tuohon Phukettiin, että sehän rupeaa olemaan sitten jo mun reissun niin eteläisin piste, että siinä varmaan vietään sitten useamman päivän ja kahtelee siellä kaikkia mahdollista ja ennen kuin lähden sitten takaisin taas tuonne pohjoiseen suuntaan. Ja katsotaanpa niitä maisemia, mitä täällä näyttää. Joo, mutta eipä siinä sitten ole muuta kuin taas perinteisesti, että se on moro.